Jos sä olisit tehty karkeista, niin mistä karkeista sä olisit tehty? Kerro tonne kommentteihin. Jos Helman huutokaupat olisi tehty karkeista, se olisi tehty Finsweetin kotimaisista keltaisista karkeista, koska meillä on aina iloinen henkilökunta, oransseista karkeista, koska me jaetaan sitä meidän iloisuutta meidän ympärille, kuten esimerkiksi meidän asiakkaille. Punaisista karkeista, koska me tehdään tätä suurella sydämellä ja intohimolla. Vihreistä karkeista, koska me pyritään meidän toiminnassa aina ekologisuuteen ja lisäksi meillä on huutokaupassa aina käytettyjä tavaroita. Ja viimeisenä vielä mustista karkeista, koska näitä on yleensä karkkipussissa aina vähiten, eli sillä tavalla harvinaisia ja meillähän on huutokaupassa aina harvinaisia tavaroita. Ja näin syntyi Helman huutokauppojen oma makeispussi. Tämä karkkipussi on valmistettu Finsweetillä Porvoossa. Ja tiesitkö, että heillä säkin voit luoda oman karkkipussin esimerkiksi yrityksesi brändillä tai logolla? Käy lukemassa lisää tuolta.